Oi, kato, ihan vierestä lähti. Sen kun tuli, seurasi sun peres, kun nostin. Kato, ja vielä otti. Tultiin tosiaan syksyistä haukia kokeilemaan. Ollaan tämmöisessä umpeen kasvaneessa Lahdessa. Ja sinne lensi tosiaan Tuiskusen Jari Spintupe. Se on fastinkki-malli. Ja kun yksi haara koukku, niin se tulee todella mukavasti tuolta läpi lumpeiko. Harva viehe pystyy tähän samaan. Katsotaas, zoomataan siihen viereen, niin sieltä se puikkelehtii kasvuston läpi. Ja tosiaan nyt kun veden lämpötila on vielä yli 13 asteen, niin kelaus saa olla todella nopeeta. Tosi nopealla rytmillä, että katsotaan siinä Jarilla sorvi kyllä hyrrää. No, semmoinen 3-4 nopeata kelausta. Vähän niin kuin viehelle annetaan semmoinen pyrähdysliike ja hauki saattaa luulla, että hei, mikä siitä lähti karkuun. Joku miettii, että minkä painoisia nämä spintupet on, niin hauelle tarkoitettu spintupet, niin ne on 35 grammasta 55. Ja tommosella vähän jämäkällä jikivavalla pystyy sitä heittää, että katsoo, että siinä on viehesuositus lähempänä 50 grammaa, niin pärjää hyvin. Meillä itsellä paljon käytetään tätä omaa spintupevapaa, niin siinä on sitten heittosuositus otettu huomioon. Siellä on Tuiskusen Jarilla päivän ensimmäinen sieltä kolmosen kala ja haukipullat on totta. Ne on siinä, joo. Kaverille tuossa lupaili jo matkalla, että nyt saat haukipulla-aineksia ja siinähän ne on. Se on oikein. Vielä kun alkaa sydän sykkimään, kun hauki ottaa kiinni. Totta kai. Pullaa pukkaa. Pullaa pukkaa. Vähän syvemmästä vedestä. Joo, se oli. Mikä napakka. Kaveri kun sieltä napakka. Virtaa on kyllä. Virtaa on kyllä. Oho. Sieltä vain. Ja. Siinä ei ole kukaan ikinä sanonut mitään, mutta eipä sinne Oi! Hirveästi on heiteltykään! Saman tien mörkkäri. Tämä on niin sanottu hauen täsmäkalastusta. Sieltä kolo, sinne heitto. Ei muuta kuin viehen läpi. Ketään ei asunut siellä. Jaa, joo, pieni. Kato, vie toisen kerran. Oi, kato, ihan vierestä lähti. Sen kun tuli, seurasi sun peres, kun nostin. Kato, ja vielä otti. Olipa mä ajattelin, että joku siellä kävi. Joo, mä en edes huomannut. Ettei. Laiskahti vaan. Jes, sieltä. Ollaan paikkoja, minne kukaan ei koskaan heittänyt. Se on aivan oikein. Sieltä komia. Tää näkee Juhan ennätyshauki. Sieltä vaan, kuulkaa. Sieltä se vai. Se on semmoinen. Kyllä se tuo on se kolmosen kanssa. Komia hauki. Ei oo tarvinnut viehettä vaihtaa tänään. No ei hirveästi kyllä. Se on kurkun perällä. Koita montako hauehammasta on nähnyt toi pinta. No, tällä spintupella on pyydetty noin 50 haukea. Siinä on vähän karva kulunut, pyrstö lyhentynyt. Ja edelleen se rokkaa. En edelleen. Kyllä. Ei tarvi vaihtaa. Peräti parane. Kiukkune. Ei tällä ennätystä rikota, ei oo, mutta... Hauki hei! Kohta rikkoutuu ennätyskin. Sehän on jo toista kiloa. On. Mikä Jari tänään on ollut semmonen niinku tehokkain tekniikka? No kyllä mä uitan sitä koko ajan aika nopeasti. 3-4-5 sellaista tosi nopeata kammenkirjoitusta. Semmonen puolen sekunnin mittainen pysäytys ja taas sama. Kyllä vain. Eli melkoista vauhtia saa tulla sieltä. Tosiaan tulee lujaa.
tietysti, että kun on vähän syvempiä paikkoja, niin voisin antaa vajota hetken. Joo. Mun tässäkin näyttäisi olevan vettä sen verran, että kärsisi vajottaakin vähän. Tosiaan noin tommoset pienet taskut tuolla. On semmosia periaatteessa, mistä hauve voisi kuvitella lymyilevän. Se voi olla missä vaan täällä. Sitä ei tiedä koskaan. Häirittävä. Oh, no semmonen parin kilo, puolentoista. Joo, ei tää oo kyllä mikään elämää suurempi hauki, mutta kulta-oranssi taas. Siellä hauki ja siellä joutsena. Tää on yhtä tämmöstä niinku luontonäytelmää. Tuntuu hauki kiltaa vähän napsiin. Päästetään hauki pois ja ei vielä, mutta kiukkunen. Kiukkunen on kyllä. Tää on niinku tota vauhtiennätys. Joo. Vauhtiennätys. Siinä tota se on Juha viides hauki. Joo. Sieltä se vaan tota homma ei, käynnissä. Ei se lähtenyt, joo. No nyt lähti. Se päästi itse itsensä. Toi on varmaan 2 kiloa. Oranssi kultaa ei ole tarvinnut tänään vaihtaa. Hyvillä fiiliksillä tota. Tässä on helppo seurata ja kuvata, kun on ammattimiehet, jotka hoitaa homman kotiin. Sieltä tulee koko perhe. Isi ja äiti ja 6 poikasta. On siinä perään kattomista. Odottakaas, kun ne pääsee 15 vuoden ikään.